perämiessä sanoo 100 knots ja kapteenilla on samaan aikaan sama lukema, niin kapteeni sanoisi check, koska me tarkistetaan, että erillisjärjestö näyttää samaa tietoa. V1, se on toista 35, että sen kohdalla sä oot sit sitoutunut menemään ilmaan, sä et voi enää keskeyttää sitä lentoa. Ja rotate, sit tulee nokka ylös. NV1 voit keskeyttää lentoa ja sit ottaisit kaasut pois. Jos sä sen teet, niin konehan tunnistaa sen hätätilanteeksi. Silloin se alkaa jarruttaa sun pyöriä täydellä teholla automaattisesti. Uusin ne spoilerit pommaltaa sieltä ylös sieltä silmistä. Okei, laita vähän vasemmalle ja oikealle ja kato mitä tuo risti liikkuu tuo. Näet minkälainen tuntuma siellä on. Ja nyt vedä nokka ylös 12,5 astetta. Sinne. Elikkä tasainen veto sitten, se on se sun lentoon lähtö. Tää on sun nokan varsinainen asento. Sen sun pitää sit saada tonne 12,5. Tuo valkoinen tähtäysristi häipyy sit, kun mennään ylös ilmaan. Joo. Jes, käsi kaasulle. Ja nyt voit laittaa ne valkoiset pallot tonne vitosen kohdalle, joka 50%. Että olette varmaan huomannut, että ne laittaa ensin vähän kaasua, että ne haluaa varmistaa, että ne moottorit antaa tasavahvaa voimaa. Ja sit kun moottorit niin sanotusti spuulattu, niin sit tulee hanat auki. Kaasu täysin. Ja käsi pysyy, paina vähän oikeeta jalkaa. Paina oikeeta jalkaa. Noin. Oikeeta jalkaa, pidä sen keskilinjan tuntumassa. Noin. 100 knots. Adjoint captain oli sama. V1, now return. Ja sit rotate, nokka ylös ja kato keinohorisonttia. Noin, ja hellitä siihen. Hyvä, positiivinen. Positiivinen kulma ylöspäin, pyörät ylös, veto ja fillarit ylös. Pieni veto ja fillarit ylös. Noin, siellähän se paatti on ilmassa. Me halutaan nähdä, että noin punaiset menee pois. Merkiksi siitä, että fillarit on tullut ylös. Noin, sieltä ne meni.